Minun nimeni on Pietari ja minä kerron teille nyt vähän tarinaani. Olen tässä oman järveni rannalla. Tuossa vähän matkan päässä on minun kyläni Kapernaum, minun anoppini talo. Nämä ovat minun maisemiani täällä. Kun katselee elämääni taaksepäin, tuntuu aika merkilliseltä. Olen saanut elää merkillisen elämän. Voisi melkein sanoa, että monta elämää. Sen elämän kalastajana tässä järvellä. Sen elämän Jeesuksen seurassa. Ja vielä elämän hänen ylösnousemuksensa todistajana. Muistan vielä hyvin, miten kuulin hänestä ensimmäisen kerran. Veljeni Andreas oli tavannut hänet. Ja hän tuli kertomaan: Pietari, me olemme löytäneet Messiaa. Kun läksin hänen seuraansa, niin päivääkään en ole kadonnut. Muistan hyvin sen, kun olimme Jerusalemissa ja alkoi tapahtua merkillisiä asioita. Jeesus alkoi puhua kuolemastaan. Lopulta häntä tultiin pidättämään Getsemaanen puutarhassa. Halusin puolustaa häntä, mutta Jeesus esti sen. Hänet pidätettiin ja vietiin pois. Mutta minä olin lähtenyt hänen seuraansa ja halusin seurata häntä loppuun asti. Hiivin ylimmäisen papin pihalle illan hämärässä. Mutta minut tunnistettiin, kun näin Jeesuksen piestynä ja häpäistynä. Ajattelin, että ei hän olekaan se Messias, jota odotin. Ja minä kielsin. Vain vähän aikaisemmin hän oli sanonut, että kukko kolmasti laulaa. Niin. Koskaan en sitä kukon laulua. Ja kun opetuslapset tulivat kertomaan, että Jeesuksen hauta on tyhjä, että hän on noussut ylös, en uskonut heitä. Vaikka he kertoivat, että enkeli oli sanonut heille: menkää kertomaan opetuslapsille ja Pietarille. En uskonut. Enkelitkin tiesivät. Minun pääsiäiseni ei ollut tyhjä hauta. Minun pääsiäiseni koitti tällä järvellä. Kun olin palannut kalastajaksi, eräänä päivänä näin Jeesuksen rannalla. 3 kertaa Jeesus kysyi minulta: rakastatko minua, Pietari? 3 kertaa minä olin hänet kieltänyt. 3 kertaa hän pyysi minua ruokkimaan lampaita. Siinä rannalla oli minun pääsiäiseni. Tämän halusin sinulle kertoa. Minä olen Pietari, kalastaja, ylösnousemuksen todistaja.